Irrottauduttiin YY-sopimuksesta, haettiin EU-jäsenyyttä ja kaiken kukkureksi ostettiin Hornet-hävittäjät. Kaikki tämä tapahtui kolme ja puolen kuukauden sisällä vuoden 1992 alussa. Ja vihreät olivat sitä mieltä, että heillä oli tosi fantastinen ehdotus. He ehdottivat, että ostopalveluina hankitaan ilmavalvonta Ruotsista. Weider analysoi vuoden 2006 Venäjää kolme vuotta ennen kuolemaansa. Hän näki, näki että Venäjä... Venäjällä on voimistumassa henki, jossa lähdetään siitä, että se 1991 hajoaminen oli nöyryyttävä ja, ja, ja Venäjän imperiumi hajotettiin vihamielisten voimien ja omien, oman maan pettureiden ansiosta. Ja tämä on minusta tämän päivän päättäjille niin kuin tärkeä viesti, että, että kun olosuhteet muuttuvat, Hmm. Niin Eihän siinä ole vaihtoehtoa. Sun täytyy muuttaa politiikkaa. Et sä voi sanoa, että valitettavasti emme voi tehdä mitään, kun kolme vuotta sitten hallitusohjelmaa kirjoitettiin näin, niin ei, ei voi tehdä mitään. Hmm. Täytyy Joo. voida tehdä. Näin se on. No niin, tämä jakso on tehty yhteistyössä MyHerititsin kanssa. Ja kun käytätte bit.ly kautta Sami-miettinen koodia, kun tuutte tuonne sisään, niin saatte 50 prosenttia alennusta tuon 14 päivän ilmaisen jakson jälkeen. Me tänne on aika helppo logata, laitetaan nimi ja sitten sähköposti. Ja sitten tuohon kannattaa laittaa isä ja äidin tiedot, niin pääsee hyvää alakuun tuossa sukupuussa, sieltä kohta näytetään. Ja tosiaan selkeä, kun on päästy sisään, niin, niin tuota, tämä sukupuun kasvattaminen on melko suoraviivasta. Kumppanit, mie miehet, vaimot sinne saa sisään ja sitten tuota, vanhempien sisarukset eli sulle enot tai tädit tai sedät. Ja tosiaan tämä mun sukupuu on tuolla valmis. Ja mä oon tätä sitten tämän demon jälkeen en kyllä niin jatkanut hyvinkin paljon taaksepäin. Mitäs Matsku, tykkäät mun sukupuusta? Ihan kiva, mutta sulla on tosi huono kuva sit Mä laitan sulle paremman. Eli tuossa esimerkiksi isäni, isä Juho Miettinen, niin eli, eli melkein satavuotiaaksi. Ja Tosiaan siinä ehti kyllä syntyä sitten tuota isällä sisaruksia, ja niitä on sitten ollut mukava tuossa täytellä. Ja hän, hän tuolla vaikutti Kuopioon lähellä Tuusniemellä. Näitä voi sitten täydentää tietoja hyvinkin paljon enemmän. Ja sitten tätä voi elävöittää itse. Sieltä löytyy jonkin verran muiden tekemiä sukupuita, jos niitä yhdistelee. Niin on myös mahdollista ottaa esimerkiksi tämmöinen tuota historiallinen kuva. Ja tämä on esimerkiksi, kun Matti Apusen kanssa juttelin siitä, kun isäni on ollut tuolla aamulehdellä, niin tuonne mustavalkoinen kuva, niin se muuttuukin sitten taikakosketuksella värilliseksi, jos, jos sitä haluaa tuolla niin aina, tuota, jälkikäteen retusoida. Ja... Sitten tätä voi, voi mennä tuonne ihan niin kuin kunnolla syvään päätyyn, eli on niin kuin mahdollista löytää tämmöinen tuota, monensukupolven takainen kartta ihan Euroopan tasolla ja sitten siinä on myös niinku mahdollista sit zoomata tuonne lähialueella, mikä meikäläisellä on tietysti Suomi ja sieltä löytyy sitten tata, tata, isäni puolen suku tuolta Itä-Suomesta, Kuopion läheltä ja äitini tuossa sitten sahtipitäjänäkin tunnetusta sysmästä ja sitten tosiaan vaimon puolelta löytyy tuota pohjalaista sukujuurta. Sitten tässä on tämmöinen myös ö, ominaisuus, jolla pystyy yksittäisiä ihmisiä, sukulaisia tai jopa itseensä, vähän niin kuin googlaa, mutta tieteellisiä artikkeleja löytyy. Eli tuossa mun täyskaima Sami Miettinen, tiedän kuka se on, on tehnyt julkaisun tuolta lääketieteen puolelta, mutta itseltä nämä julkaisut on tämmöisiä Eurofink Tankin ajoilta, kun mietittiin sitä, että mitä hän tästä eurosta tulee, niin jos joutuisikin vaikka puolen tai Ruotsin kuulomaan palaamaan tuohon omaa markkaan, niin kyllähän se on tehtävissä, vaikkei se helppo on, niin löytyy sitten nämä meikäläiset artikkelit sieltä. Eli laittakaa tuo pitpistely. Kautta Sami miettinen, niin saatte tämän 50 prosentin alennuksen tältä ja Nyt mennään tähän sitten Eskuahon videoon. No niin, tervetuloa tänne Neuvottelee kanavalle. Mulla on toista kertaa entinen pääministeri Esko Aho. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja nyt ollaan päästy yhdellä vuodella eteenpäin, että tuo edellinen opus, josta mä jututin, oli vuosi 1991 ja nyt ollaan vuodessa 92. Ja näissä on tämmöinen tota, eläin, eli 91 -hän oli musta joutsen, että tapahtui kolme todella synkkää asiaa ja mä päästiin todella ää, laman pohjaa kohti. Mutta sitten 92 olet valinnut tämmöisen aavekissan, niin viittaa ainakin osittain ihan tähän ruo- Ruoholahden leijona. Ruoko. Ruokolahden, niin Ruoholahti olisi <Jệu> vähän, vähän <heitä Jemitism> stadilainen <lção> leijona. <Johan> no. Mitäs tämä nuoremmat ei varmaan edes muista, että meillä oli tämmöinen aavekissa kuin Ruokolahdelle? joo, kun mä rupesin kirjoittamaan sitä Mustien joutsenteen vuotta, niin mulla tuli ensin niin kuin otsikko kirjalle, joka on hyvin harvinaista. Ja tässä kävi melkein samalla tavalla, että kun mä rupesin miettimään vuotta 1992, niin mulla tuli ensimmäisenä mieleen se, että se oli se vuosi, jolloin Suomessa oli leijonan metsästys käynnissä. Ja se syntyi sillä tavalla, että, että yksi tämmöinen Itä-Suomalainen Metsuri lähti Ruokalahdelle tekemään jotain leimikon mittausta ja juhannuksen jälkeen, no siinä on hyvä kysymys, että oliko minkälainen juhannus oli vietetty, mutta joka tapauksessa hän uskoi nähneensä sillä Ruokalahdella ja, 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 ja sitten se tarina eteni aika huimalla tavalla, vähän kuluttua sisäministeriö ja, ja maa- ja metsätalousministeriö ja, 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 ympäristöministeriö asetti tämmöisen, piti tämmöisen kokouksen, jossa sitten pantiin leijonametsästysporukka liikkeelle, joka otti häkin ja jotain tainnutusvälineitä mukaan ja lähti metsästämään. Se pyöri siis monta viikkoa. Se oli, se oli suurin uutinen kesällä 1992. Mario Manninen, tai Maria Manninen, kumpi hän mahtoi niin hän oli Ylen aluetoimittajana siellä. Hän kertoi tehneensä 35 juttua siitä leijonasta. No, me mä me me kirjoitan me niin vain se pienenä ohjeistarinana tämän kirjaan. Mutta sitten mä rupisin miettimään hetkinen, että, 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 että kaikki luuli nähdäensä leijonan. Ja sitten niitä alettiin näkemään eri puolilla Suomea vähän kuluttua. Ja, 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 ja mä rupisin miettimään, että itse asiassa mehän tehdään tätä samaa asioissa. Et me kuvitellaan näkevämme jotakin. Ja sitten kun me oikein kuvittelemme, niin sitten me haluamme uskoa siihen. Ja siitä on tullut myös väline ainakin politiikassa. Eli luodaan tämmöisiä leijonia, jotka mukaan ovat tulossa ja käymässä päälle, ja sitten niitä täytyy, niihin täytyy varustautua, niitä täytyy metsästää. Ja, ja, ja rupesin miettimään, että mitä nämä oikein nyt sit suomeksi voisi olla, ja sitten löysin englanninkielisen termin phantom cat, eli kun tämmöinen eläin esiintyy paikassa, missä sen ei pitäisi olla, niin sitä kutsutaan phantom catiksi, ja siitä tuli sitten aavekissa. Ja käytin esimerkkinä, muun mm. muassa Trumpin vaalitappiota. Hän, hän siis rupesi jo pitkään ennen vaaleja puhumaan siitä, että häneltä ryöstetään vaalit. Ja sitten hän rupesi rakentamaan sitä tarinaa. Ja mä luulin, että hän itsekin uskoi lopulta, että näin oli. Että hän sai maanpyörävoiton, mutta hävisi sitten vaalin sen takia, että, että häneltä pelattiin se voitto. Ja sitten Putin tuolla Itänaapurissa, joka pyörittää koko ajan tätä levyä siitä, miten Venäjä on nyt ulkomaisten voimien ja ennen kaikkea Naton ja Yhdysvaltain uhka. Ja se vyöryy kohti Venäjää Ukrainan kautta ja nyt siksi, siksi Ukraina pitää panna kuriin ja sitä on myytynyt jo pitkän aikaa venäläisille ja monet venäläiset uskovat ja muuten itse asiassa törmäsin suomalaisenkin, joka oli sitä mieltä, että natsithan pitävät valtaa Ukrainassa, että Suomessakin on ostettu tämmöinen tarina. Se on puhdas aavekissa, ei siellä mitään, varmaan siellä on joitakin yksittäisiä ihmisiä, joilla on ehkä jotain sympatioita natseihin, mutta, mutta eihän se mikään, mikään natsivaltio ole, sehän on täydellinen aavekissa. Eli tässä on myös Putin sanoi, että vuosi 1992, oliko se Venäjän suurin geopoliittinen tuota, tragedia, kun Neuvostoliitto hajosi tai jotain tai sinne päin, Joo. mutta uh, ehkä tuohon Aavekissaan vielä tai ruokalahden leijonaan vielä, niin nyt tuota, nythän Sanna Marin olisi ihan varmasti pyydetty mielipidettä ja taisi ollut somen juttu, mutta ilmeisesti sulta ei kukaan niin pääministeri kuitenkaan pyytänyt virallista kantaa tästä. No ainakaan en niin muista, että olisin joutunut kommentoimaan millään tavalla, mutta nyt, nyt en usko, että yksikään poliitikko olisi, keskeinen poliitikko olisi selvinnyt ilman, että olisi joutunut ottamaan kantaa siihen, mitä sille leijonalle tehtiin. Näin. Sekin oli keskustelua, mihin se sijoitetaan. Käytiin keskustelua, mihin eläintarhaan se viedään ja muuta. Se, se, se muuttui todella niin kuin uskomattomaksi tarinaksi keskellä keskellä lamaa. No sitten tämän kirjan tematiikka, niin mä tykkäsin sitä edellistä kirjasta, ehkä vähän enemmän kuin tästä, koska se oli tosi napakka se vuosi 91, siinä aika lailla pysyttiin nimenomaan siinä karsinnassa vähän niin kuin aika objektiivisenakin historian tarkastella, Mutta tässä haetaan vauhtia niin kuin toisen maailmansodan lopusta Teheranin kokouksesta, jolloin ilmeisesti oli aidosti moninapainen maailma, eli Suomenkin kohtalo päätettiin siinä heti sodan jälkeen siinä viikkoina, niin sulla on aika pitkä pätkä, josta niin kuin peilataan tätä Suomen niin kuin sodan ja vuoden 1992 välistä historiaa. Niin oliko, oliko tämä tarpeellista? No minulla tuota oli tarkoitus ensin kirjoittaa kirja vuodesta 1992 ja vielä 1993 alusta, joka olisi keskittynyt vain siihen aikaan. Mutta sitten mä en voinut, voinut tehdä sitä, kun, kun huomasin, ja heti ensimmäiseksi totesin, että siinä tehtiin valtavan suuria ulko- ja ratkaisuja hyvin lyhyenä ja sisällä. Irrottauduttiin YY-sopimuksesta, Haettiin EU-jäsenyyttä ja kaiken kukkureksi ostettiin Hornet-hävittäjät. Siis kaikki tämä tapahtui kolme ja puolen kuukauden sisällä vuoden 1992 alussa. Ja, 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 ja oikeastaan syy, miksi ryhdyin sitten katsomaan historiaa, oli se, että, että aika moni tämän päivän tulkitsija, on sitä mieltä, että siitä se Suomen menestystarina alkoi. sitten me ikään kuin pimeydestä tultiin valoon, kun me päästiin nyy eroon, voitiin hakea EU-jäseneksi ja saatiin vielä amerikkalaiset hävittäjät. Et se oli jotenkin tämmöinen täydellinen siirtymä pimeästä ajasta valoisaan aikaan. Ja, ja, ja sitähän se ei ollut. Ja, ja musta tuntuu, että, että oli, oli tarpeen kirjoittaa vielä kerran, vaikka se on monen kertaa jo kirjoitettu, kuitenkin sitä historiaa, jotta tämän päivän lukijat voisivat ymmärtää, mistä me lähdimme liikkeelle, kun me Teheranista lähdettiin. Mehän me siis halunneet olla YYA Suomi, vaan me saimme sen paikan Teheranissa, jossa Stalin, Roosevelt ja Churchill istuivat ja päättivät Euroopan Tulevaisuudesta. Ja siihen kuului se, että rauhanehdot Suomelle määritettiin Stalinin tahdon mukaisesti. Ja siihen kuului myös päätös siitä, että Suomi kuuluu sitten tästä lähtien Neuvostoliiton. Men me tässä sana etupiiriin, vaan kuuluu vaikutuspiiriin, joka sitten todentui kun rauhansopimus, tai oikeastaan välirauhansopimus tehtiin syyskuussa 1944. Se on erittäin olennainen osa Suomen historiaa. Jos et sitä ymmärrä, niin on vaikea ymmärtää myöskään tämän päivän ratkaisuja. Kaikki NATO-päätöksinkin taustat itse asiassa juontavat juurensa hyvin pitkälti siitä, mitä sorassa vuonna 1944, erityisesti vuonna 1944 tapahtui. Joo, siinähän käytettiin Neuvostoliittoa tavallaan vapautuskumppanin, ja toisaalta niin esimerkiksi tuota, Pariisin sopimukseen tuota, kevennyksiä eli venäläisillä aseilla, eli, eli saatiin ilmatorjuntaa ja hävittäjiä. Ja, ja, sitten taas toisaalta siellä oli se, tämä pohjoismainen peli oli aika mielenkiintoinen, että haettiin pohjoismaista tuota, No passivapaudet tuli vaan yllättää 50-luvulla, eh, mutta niin kuin tietyllä tavalla jo niin Schengen-sopimus tuli ja välillä niin kuin sillä, ja pohjoismaisen ulottuvuuden kautta. Että ne oli niin kuin, sitten kaikuja tästä hävittäjä- ja NATO-päätöksestäkin ja, ja, sitten tuota, tästä eu vapaakauppasopimuksesta Siinä mielessä ihan niin kuin relevanttia, mutta se vaan liikoi jännä, että sitä oli niin paljon sitä tavallaan käytiin läpi tuomioon ja mielipiteet ja niin poispäin, tuota, <laughs> jotka onkin tässä matkan varrella muuttunut moneen kertaan. Joo, mutta se oli, se oli ehkä vähän myöskin tämmöistä omaa, Omaa niin kuin historiaa, että, että katsoin tavalla läpi sen aikakauden. Kun vähän katsoo etämältä, niin asioita näkee paremmin. Syy, miksi käsittelin sitä 70-lukua aika paljon, oli tietysti tämä EU-jäsenyysratkaisun ja eec vapakauppasopimuksen samankaltaisuus, että siinä oli niin paljon yhtäläisiä piirteitä. Mutta vielä palaan siihen 40-lukuun, että kyllä suuri yllätys itsellekin oli se, että meistä tuli Maailmanpankin. Ja, ja, kansainvälisen valuuttarahaston jäsen vuonna 1948. Tai ei, hakemus Ruotsia, ne, sen, ne. Ei kolme vuotta ennen Ruotsia. Ja Ruotsi vetosi Neuvostoliiton vastustukseen tai nihkeyteen e, omaan jäsenyytensä viivyttämisessä, kun taas Suomi haki. Mutta tiedätkö, milloin olympiakisat, vuoden 1952 olympiakisat myönnettiin Suomelle? Milloin KK myös ne Suomen? Niin, ja eikö ne pitänyt olla sodan aikana? No ne piti olla ensimmäisen niin, kerran 40, niin, 40 mutta, niin, niin, mutta niin näin, sitä ei lasketa. Meillä ja... no, en, en en, on 52 kisat. olisiko ollut 51? <laughs> no ei varmaan, ei, ei mitään hajua. Kesällä 1947. Okei. Okay, Ajattelen siis, kansainvälinen olympiakomitea ol päätti myöntää kisat maalle, jossa oli liittoutuneiden valvontakomissio. Ei ollut rauhansopimusta. Ja, ja samaan aikaan Saksalta kiellettiin osallistuminen vuoden 1948. Lontoon olympiakisoihin. Maa oli äärimmäisen köyhä. Maksui sotakorvauksia, asutti siirtoväkiä. Tämä oli suunnaton määrä köyhyyttä. Se on, se on aivan käsittämätön päätös. Mm. Mutta silti kisat järjestettiin ja, ja hienot kisat järjestettiin. Niin, ja saatiin lonkero siitä. Se on, se <laughs> saatiin siitä <long> <laughs> sitä Et mä tykkään sitä tavallaan, Tämä on minusta, tämä on minusta hyvä niin kuin tämän päivän sukupolvien pitää mielessä. että Kun minusta tuntuu, että joillakin on sellainen käsitys, että mehän melkein voitettiin sota. Et unohdetaan se, että me kuitenkin jäätiin kakkoseksi, vaikka pystyttiin estämään neuvostoliiton, neuvostoliiton tai pysäyttämään neuvostoliiton hyökkäys. Me olimme, kuulimme kuitenkin häviäjien joukkoon ja Saksan rinnalla hävinneiden joukkoon. Ja se ei nyt tahdu oikein tämän päivän päättäjien ja, ja tämän päivän vaikuttajien mielessä oikein pysyä. Vaan kuvitella, että, että se oli itse, me oli itse haluttu tämmöinen neuvostomyötämielinen Suomi ja ya Suomi. Ja sitten, sitten siitä päästiin eroon, kun päätettiin, että nyt me siitä erotaan. Ei se niin ollut, vaan olosuhteet määrittivät Suomen paikan. Joo ja siinä oli jotain, haettiinko niitä venäläisiä hävittäjä, niin tuota piti pyytää Britannialta lupaa, niin kyllä, se, koska, se ei, se ei tullutkaan sitten ihan, joo, kyllä. kun illallinen, jos näin sekin on hyvä esimerkki siitä, että mitä, mitä se sota tarkoitti, että ja sen seuraukset tarkoittivat, että, että britit pelkäsivät, että Suomeen tulevat ohjukset, hävittäjät ja ohjukset ovat ikään kuin länttä vastaan, ja, ja, ja sen takia niitä ohjuksia ei saisi antaa, kun kerran rauhansopimus ne Suomelta kielsi. Joo, no, mutta sitten 92 tässä oli tämä Hornettien tuota, neuvottelu ja tunnut selvästi olevan ylpeä siitä, että tavallaan lama, lama vuonna niin saadaan tämmöinen läpi. Ja... Eikö se ollut No kyllä ja hyviä koneita ne on ollut, ja, mutta eikö tämä F-18 tullut vähän niin kuin mustana hevosena sinne loppupuolelle ja sitten siinä oli aika paljon kritiikkiä, oli Pekka Haavisto halusi puolustusbudjettia alas ja, ja tuota, Heikki Hiilamo piti tätä taloudellisesti tyhmänä päätöksenä, mutta ainakin jäi sellainen kuva, että pystyt kumoamaan nämä molemmat, molemmat väitteet. Mutta oliko siinä tavallaan tämmöinen, just oltiin aasta päästy ja Neuvostoliitosta eroon, niin oliko siinä niinku tietoinen hyppäsy nyt sit vähän niin länsimaiseen strategian ulottuvuuteen vai, vai, oliko se vaan vähän niin kuin sattumaa? No se ensin siihen vaikutti totta kai Neuvostoliittosuhde, joka muuttui radikaalisti, kun kylmä päättyi. Ja, ja, ja me, meillähän oli aiemmin Periaate, että me otimme kolmanneksen varusteluhankinnoista idästä, toisen kolmanneksen lännestä ja kolman, yhden kolmanneksen teimme itse. Ja tältä pohjalta vuonna 2008 Holkerin hallitus käynnisti tämän hävittäjähankinnan, että tehdään nytkin yhtä aikaa sekä läntisen että itäisen koneen osto. Ja sitä perusteltiin sillä, että turvallisuuspoliittinen asetelma, jossa me olimme tässä YÖ-sopimuksen kytköksessä, niin edellytti Tietynlaista, tietynlaista kytkentää myös, myös Neuvostoliittoon. Mutta se muuttui monin tavoin. Se muuttui niin, että Neuvostoliitto ei enää, enä, Neuvostoliitto ei enää ollut ja, ja ei ollut enää Yö-sopimusta, ei ollut enää sitä velvoitetta, joka meillä siihen liittyen oli, oli olemassa. Ja toisaalta Yhdysvallat ei suostunut vuoteen 1990 saakka myymään meille huipputeknologiaa, koska katsottiin, että me kuuluimme Neuvostoliiton vaikutuspiiriin ja sen takia emme saaneet sitä teknologiaa, vaikka olisimme halunneet ostaa, niin emme, emme olisi sitä saaneet. Mutta sitten myöskin Yhdysvallat muutti politiikkansa vuonna 1990, ja siitä seurasi se, että yhtäkkiä meille tarjottiinkin ensin parempi versio F-16-koneesta, kehittyneempi versio, ja sitten vähän ajan kuluttua meille tarjottiin myöskin F-18, tai itse asiassa suurin piirtein samoin aikoin. Ja se oli kyllä monelle kauhea yllätys, että, että se, se tarjous tuli, ja myöskin, että se hinta asettu sellaiseksi, että hinta laatusuhteella mitattuna, ei jäänyt minkäänlaista epäilystä siitä, että se oli Paras mahdollinen ostos. Mm -hmm. Niin ja tuosta ehkä talousvaikutuksesta äh, se Ilman kritiikki vissiin, että oli sitten, meni vähän ohi, että siinä oli se dollarin vahvistusvaikutus, mutta kyllä. se vapaa- edut oli aika isoja. ja se pysyi plus aika hyvin kuluraamissa. Kyllä, plus että, että kun se kellutus, Markan kellutus 1992 näytti ensin nostavan sitä koneen hintaa todella rajusti, mutta yhtäkkiä sitten kun 1993 talous kääntyi, niin sitten Markka alkoi vahvistua ja ensimmäinen suoritus näistä hävitteistä tehtiin muistaakseni paremmalla valuuttakurssilla kuin se valuuttakurssilla päätös tehtiin. Eli, eli Hiilamo ja, ja, ja Sipola ennustivat täysin väärin. Ja, ja ymmärrettävästi oli mahdoton ennustaa valuuttakursseja, ja niitä on nytkin vaikea ennustaa. Niin. Tai, Mutta... itse asiassa, tota, mä sanoisin, että kellova markka tuntui järjen vastaiselta sen poliittisen ajattelussa, että se voisi vahvistua, että sitä pidettiin tavallaan, ehkä voidaan tuohonkin tulla kohta, koska Joo. tässä oli mielenkiintoisia rahapoliittisia tapahtumia tässä. Mutta sen verran vielä jatkan siitä, että, että, että kun sitä kritisoitiin sillä, että, että se syö rahaa, joka tarvittaisiin kipeästi sosiaaliturvaan ja kaikkeen muuhun. Niin sitten kun se jaetaan, tämä hankintameno 30 vuodella, niin sitten aletaan tulla Summa on vuodessa, joka vastaa semmoista kuukauden asumistukimenoja. Ja silloin hyvä kysymys kuuluu, että onko maanpuolustuksen, erityisesti ilmavalvonnan, kyvykkyys, onko se yhden kuukauden asumistukimenojen arvoinen vai ei. Joo. Ja tämän päivän maailmassa luulen, että jos pitäisi siihen kysymykseen vastata, niin pitää olla aika, aika sosiaalinen. <coughs> että, että on sitä mieltä, että, että kyllä se nekin rahat olisi parempi ollut panna asumistukeen. Joo, mä oon niin talousoikeistolainen, että mä heittäisin sen asumistuenkin ehkä pois, pois sieltä, mutta... Data. mutta sit ei sulla... Se on aika hyvä vertaus, koska on... se, se antaa niinku mittaluokan, mm. koska se yksittäisenä hankintalla oli niin valtavan suuri. Niin, me että on. sehän tietenkin monia pelot. Ja, ja vihreät olivat sitä mieltä, että heillä oli tosi fantastinen ehdotus. He ehdottivat, että ostopalveluina hankitaan ilmavalvonta Ruotsista. <tuhun> <tuhun> Sitä ei, siihen, siihen ei ole koomien, sen koomin palattu. <tuhun> joo. joo. mutta sulla oli tämmöistä pientä sankarimyyttiä. Sieltä nostit tämän Aimo Pajusen jonkinlaisena niin strategin joka ei pelkästään tämä hävittäjä hankitaan, mutta sitten tavallaan tämä ostetaan itse Saksan. aseita, niin, ilmeisesti niin, no. saa sieltä alelaarista ddr todella halpaa ja hyvää Joo, ja se, se, oli, se oli, siihen aikaan ihan pätevää kalustoa. Osa oli muuten sellaista, jota Neuvostoliitto ei suostunut myymään Suomelle aikanaan. Joo. Että kalustoa tuli, ja se tuli romuraurahinnalla. hinnalla. Mm. Eli me saatiin niin paitsi aseita, tankkeja, tykkejä, me saatiin myös erittäin paljon ammuksia ja, ja tuota, veikkaampaa, että osa niistä on edelleenkin varastoissa kertokelpoisena ja, ja se oli todella todella edullinen hankinta ja teki mahdolliseksi sen, että pystyttiin tekemään tämä Hornet-kauppa niin, että sotilaallinen maanpuolustuskyky muilla alueilla ei siitä joutunut kärsimään. Joo, ja Suomella on ollut aika hyvä tämmöinen kalustollinen silmä, että nytkin ollaan ostettu näitä leopardeja vaikka Hollannilta, just ennen niin kuin ne nousee arvossa. Ja sitten Joo. on paljon tykistöä ja näitä himarsseja ja rakentin. Heitin kalustoa, että me ollaan aika viisasti ostettu niin melko halvalla ennen kuin ne kysymykset nousee. Ja sitten me ei ole hairahduttu kuvittelemaan, että 90-luvun alussakaan ei hairahduttu kuvittelemaan, että nyt koittaa tämmöinen suuri rauhan aika. Ruotsalaiset meni vähän harhaan ja lopettivat varusmiespalveluksen. Ja sen palauttaminen takaisin on erittäin hankalaa, kallista ja, ja väittäisin, että niin paljon aikaa vievää, että siitä ei välittömästi eikä lähivuosinakaan vielä mitään suurta hyötyä saada. Mutta me pidimme tämän oman puolustusrakenteemme ja nyt tänä päivänä kaikki ovat siitä äärimmäisen kiitollisia, että näin tehtiin. että, että kun nyt sanotaan, että että, että, oltiin sinisilmäisiä, niin, niin mä väitän, että 90-luvun alussa ei oltu kyllä yhtään sinisilmäisiä, vaan, vaan tuota, katsottiin, että maanpuolustuksesta pitää pitää yhtä lailla huoli kuin ennenkin, vaikka maailma näytti rauhallisemmalta ja neuvostoliitto oli kaatunut. Joo, nyt mennään tuohon neuvostoton kaatumiseen, niin tota, oliko Venäjällä oikeastaan ikinä mitään mahdollisuutta päästä demokratiaan? Sulla on ainakin, pidit tästä kaidaria semmoisena kaverin, joka olisi ehkä voinut nostaa sen, mutta siellä Oliko se niin vähän yksin vai... vai tota, oliko sieltä Jeltsin oli vähän heikkoja juoppoja ja muuta, mutta tota, ja Putin pelasi sitten sillä taustalla? No Putin tuli sitä vasta, vasta tuota 2000-luvun puolella tai 90-luvun lopulla. Mutta, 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 se ongelma mun oli se, ja sinne mielessä kun nyt puhutaan, mitä Venäjällä nyt tapahtuu, että voiko siitä tulla demokratia ja, ja, markkinatalous nyt, jos jostain syystä päästäisiin tästä nykyhallinnosta eroon, niin, niin mahdollisuudet on nyt paljon paremmat kuin ne oli 90-luvun alussa. Pitää muistaa, että koko se, koko se neuvostosukupolvi, joka, josta tuli sitten Venäjän johtajia, niin sehän oli neuvostoajan kasvattaja. Ne oli koulutettu sosialistiseen maailmankatsomukseen ja sosialistiseen komentotalouteen. Se oli vain harvoja, joilla oli kyky ymmärtää, mitä markkinatalous tarkoitti. Demokratiasta harvalla oli mitään käsitystä, mitä se, mitä se tarkoittaa. Ja, ja, ja sen takia kuvitelma siitä, että yön yli maasta tulisi demokratia ja markkinatalous ja ihmisoikeuksia kannattava maa, niin kyllä se oli, se oli harha kuvitelma. Eikä siihen Suomessa onneksi monikaan uskonut. Jotkut uskoivat, ne joiden mielestä joiden mielestä vanhankantaisesta puolustusajattelusta voitaisiin nyt luopua, kun, kun ei enää ole vanhaa neuvostoliittoa. Mutta kyllä muut kaikki näkivät sen, että riskejä on ja, ja ne alkoivat aika nopeasti sitten mm. kyllä realisoitua. Joo ja siinä oli semmoista erittäin kummallista keskustelua, että voisiko olla... Venäjän Naton jäseniä ja muuta tämmöistä, että oliko ne ihan trollausta vai ihan aitoa pohdintaa. Ja Väyrinenkin oli jossain vaiheessa, se oli musta huvittavaa kannattanut sekä eu että NATOa. Että, et siis, niin kuin, en mä tiedä, oliko se jotenkin niin tämmöistä vähän noiden kaikuja myötäilyä, en väitä, että Väyrysen kohdalla, mutta hän oli poliittisessa vastuussa tietysti. Joo. no mä luulen, että silloin, silloin, äh, silloin te, että aika paljon uskottiin kuitenkin siihen, että vaikka Venäjä ei pysty nopeasti muuttumaan, niin ei se enää palaa entiselleen. Ja että se semmoinen että neuvostoliiton hajoaminen on ikään kuin, se imperiumin hajoaminen on lopullista. Ja että Venäjä voisi tulla osaksi tämmöistä eurooppalaista turvallisuusjärjestelmää. Sillä alueella Venäjä muutokseen uskottiin enemmän ja siihen oli kyllä perusteitakin sen takia, että kyllähän Venäjä Jeltsinin aikana käyttäytyi pääsääntöisesti kansainvälisellä areenoilla toisella tavalla, mutta kyllä täytyy myöntää, että kyllähän siellä alla oli tämmöinen isovenäläinen perusvirta myös koko ajan ja sehän alkoi heti jo Se ei suinkaan ole mikään tämän ajan tuote, vaan koko 30 vuotta siellä on ollut tämmöinen, tämmöinen imperiumin paluuseen uskova henki. Se ei tarkoita Neuvostoliiton paluuta, vaan se tarkoittaa Venäjän imperiumin paluuta. Joo, mä haastattelin tätä tota Martti J. Karja-tiedustelu Everstien ja hänellä oli semmoinen suorastaan Mahti tämmöinen hegeliläinen visio niin kuin Venäjän strategisesta kulttuurista, joka on niin kuin aina ollut aikaa. Mongoliaa, josta hyvin tämmöinen niin laajenemispyrkimyinen. Se tuntuu vähän niin kuin, turhan tyydyltä ehkä näkemykseltä, että ei ole niin kansakunnalla mitään toivoa saada parannusta, mutta ehkä mä nostaisin toi, e, e, toi e, e, Mauno Koivisto, kirjan Venäjän idean. ja sitten tavallaan nyt on esimerkiksi julkaistu Appelbaumin tää, tätä vankileikien saarista. mutta mä nostaisin vielä tuon Kaidarin, jotenkin tuntuu, että sä, Koit, että siinä olisi ollut jotain erityistä sanottavaa, joka ei ole ehkä kuultu. Joo, se, se ensimmäinen sanottava oli tietysti, miksi neuvostoliitto kaatui. Niin. Ja, ja, ja hänen viestinsä Putinille on se, että on turha syytellä muita, vaan pitää mennä peilin eteen, että mm. neuvostoliiton järjestelmä murentui alta pois. Ja, mm. ja sen neuvostoliitto teki ihan itse. Se on ensimmäinen tärkeä viesti. Se on monien mielestä paras kuvaus Neuvostoliiton hajoamisesta, mitä on koskaan kirjoitettu. Mutta sitten siinä on toinen osa, ja se oli siinä esipuheessa, jossa, jossa Kairar analysoi vuoden 2006 Venäjää kolme vuotta ennen kuolemaansa. Jossa hän sanoi, että hän pelkää, että Venäjä kohtaa tämmöisen imperiumin jälkeisen nostalgian. Hän näki, näki että Venäjä. Venäjällä on voimistumassa henki, jossa lähdetään siitä, että se 1991 hajoaminen oli nöyryyttävä ja, ja, ja Venäjän imperiumi hajotettiin vihamielisten voimien ja omien, oman maan pettureiden ansiosta. Ja, ja, ja Venäjän kunnia on mennyt ja se pitää palauttaa. Ja hän, hän, hän pelkäsi tällaista imperiumijälkeistä nostalgiaa. ja sanoi muuten, että se on vaarallinen paitsi Venäjällä itselleen koko maailma. Mm -hmm. Se täs... oli kyllä sellainen ennustus, joka, joka pysäytti. Mähän kustansin sen kirjan, tuo kirjan suomeksi vuonna 2014, ja luin sen kirjan moneen moneen kertaan. Olen lukenut sen kannesta kanteen monta kertaa, mutta tämä yhden kohdan olen lukenut varmaan 50 kertaa ja koko ajan miettinyt, varsinkin nyt kun puhutaan, että, että kuinka tehtiin virhe, kun mentiin yhteistyöhön Venäjän kanssa, että se oli väärä, väärä päätös. Olen lukenut sen kohdan ja kysynyt itseltäni, mikä sitten olisi voinut estää tämän tapahtumisen? Niin. Olisiko, olisiko Venäjän eristäminen vuosikymmen sitten tai, tai vuoden 2014 Krimin haltuuton jälkeen, olisiko se jotenkin auttanut? Hmm. Suoraan sanoen, jos katson vaikkapa Ukrainan tilannetta, niin Kyllähän vihamielinen Venäjä vuonna 2014 olisi pystynyt kaatamaan Ukraina aika nopeasti. Kahdeksan vuotta teki valtavaa jälkeä Ukrainassa. Ukraina sisäisesti kasvoi ehyemmäksi. Ukraina pystyi kouluttautumaan itseensä puolustamiseen. Koko yhteiskunta oli aivan toisessa kunnossa. Ja tietysti lännen kyky myös auttaa Ukrainaa oli sitä kautta sitten paljon parempi. Eli, eli, jos olisi pakotettu Venäjä tämmöisiin tekoihin tai ajettu ja autettu se tämmöisiin tekoihin kahdeksan vuotta aiemmin, niin mä luulen, että historia olisi kirjoitettu aika toisella tavalla. Joo, toi on mielenkiintoinen kela just tämä, tota, niin kuin, keskinäisriippuvuuden rakentaminen. Ja nyt tietysti on hyvin paljon ihmiset, jotka sanoo, että se oli tietysti tyhmää, varsinkin energian puolella, että nämä Gazpromit ja... Tuota... Mutta me emme me Suomessa sitä koskaan tehneet. Se on jo hyvin niin. juttu, että kun, niin, kun me ollaan lä lähimpänä, olti Neuvostoliittoa, niin. ja meillä oli kaiken eniten kauppaa Neuvostoliiton kanssa, niin jos vertaat Saksaan, niin Suomen energiapolitiikka esimerkiksi oli tässä mielessä paljon fiksumpaa, Toki täytyy sanoa, että yksi syy, miksi, äh, miksi tämä riippuvuus syntyi, johtui niistä, jotka kaikkein eniten nyt arvostelevat tätä riippuvuutta. Eli siitä, niistä, jotka ajoivat Saksassa ydinvoimaa alas ja vaativat kivihiilen käytön lopettamista ja kaikkea muuta. Riippuvuushan ei ole vain, äh, vain niinku sopimista, vaan riippuvuus syntyy siitä, että itsellä ei ole jotakin, jota tarvitsee toisilta. Ja Saksa tarvitsi energiaa ja venäläinen kaasu oli, oli, oli siksi haluttua. Kun taas Suomessa ei koskaan, vaikka meillä oli kaasuputki, mm -hmm. me pidimme sen aina mm -hmm. sen kaasun osuuden aika maltiin. Niin, 4 prosenttia. Joo, näin, sitä ja luokkaa. Ja, ja, ja se, sähkön tuoti kyllä oli suurempaa suhteessa, mutta se johtui osittain siitä, että, että olkiluoto kolmonen viivästyi niin paljon, että, että jos meillä olisi ollut olkiluoto kolmosen kapasiteetti käytössä vuonna 2009, joka alun perin sen piti olla valmiina. Jos se mm. nyt on 2022, niin hyvä niin. Toivottavasti mm. on. Niin, niin sehän olisi merkinnyt sitä, että meillä ei olisi tämmöistä käppiä syntynyt. Mm. Joo, toi Saksa-kulma, Sulla oli toi mielenkiintoista tarina tuolta Helmut Koolil, Koolista leirinuotiolla jossain Lapissa, mutta tuntuu olevan niin kuin melko hyvä suhde ainakin hänen ja hän oli isomies ja muuta sellaista. Mutta tota, oliko tämä niin Tämä Saksan tavalla rahapolitiikka ja yhdistymisen niin kuin vaikutus tähän ermiihän oli niin kuin valtaisa. Kyllä. Siis mun näkemys kyllä. on, että se nimenomaan ajoi sitten euro, tai ekusta niin kuin vahvan ja sitten korot ylös ja vahva valuutta yhdistettynä niin kuin korkeisiin korkoihin, niin tappaa kyllä niin kuin todella tehokkaasti kansantalouksia. Tai sitten jos käännetään sen niin toisinpäin, usein sanotaan, että se on vahva valuutta, mutta, mutta tois... se voi kääntää myös toisinpäin, että Britannia ja monet muut Euroopan maat eivät pärjänneet Saksalle taloudessa kilpailussa. Saksan suorituskyky Kasvoi paljon nopeammin kuin muiden. Ja sitten kun Saksa tarvitsi rahaa idän integroimiseen, niin korot lähtivät nousuun ja markka, Saksan markka, sen olisi pitänyt voida vahvistua. Mutta se ei voinut siinä ERM-systeemissä vahvistua, josta seurasi se, että, että punnasta tuli ja muista eurooppalaisista valuutoista tuli tuli liian vahvoja mm, suhteessa niin. Saksan markkaan. Tänään olisi voinut ratkaista päästää sen Saksan markan irti sitten niin, silloin me varmaan pelastettu. Niin, jos, jos Saksan olisi se olisi voitu revalvoida no, niin. järjestelmän sisällä, mutta siihen Saksa ei suostunut niin. eikä sitä halunnut tehdä. Ja, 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 ja oikeastaan kävi niin kuin sitten meidän kannalta erittäin onnellisesti lopulta, että, että teimme virheen 91, että me palattiin takaisin kiinteän kurssiin nopeasti. Mutta se oli sen ajan vallitseva käsitys, että pitää olla kiinteä kurssi ja, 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 ja se ei ollut pelkästään keskuspankin käsitys ja yleinen mielipide, vaan yritysjohtajat oli sitä mieltä, että ei kuukautta pidempään voida kelluvalla kurssilla toimia, koska ei ole mitään ennustettavuutta. Nein. No me toimittiin muistaakseni kuusi vuotta ja, ja, ja eikä sitä mitään suurta haittaa tullut. Eli, eli se ajatus oli fiksaantunut, että sen pitää olla kiinteä, mm. kiinteä kurssi. Muuten on meillä näitä fiksaantumisia nytkin, että fiksaus oli sekin, että euro on hieno juttu ja euro pelastaa mm. meidät kaikelta pahalta. Ja, ja niin kuin sanottu, niin ei, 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 ei ei, ei, ei tämmöiset opit on usein vähän vaarallisia, koska ne olosuhteet ja monet muut tekijät vaikuttaa. Mm. Se, et voi yhdellä ainoalla ankkurilla ankkuroida suurta laivaa, vaan sulla pitää olla monta ankkuria. Joo, viimeksi me puhuttiin niin tästä ekasdevalvaatiosta ja Sorsen sopimuksesta ja tavallaan ammattiliittojen tietynlaisesta, No, niillä oli jo oma tapansa. Mikä, mikä se oli kieltäytyä kieltäytyä? Ki joo, joo, tapahin. se oli. Mä, löysin, mä, luin Metalliliiton historiaa ja, ja, ja tuota, en tiedä, sitä kukaan muu lukenut kuin minä. Kaikista päätellä aika, aika, harva, koska mm. sitä, ei sitä, siitä paljon viitattu. Ja, ja, tämä, tämä historian kirjoittaja on hirveän ennakkoluuloton, avoin kaikille ja, ja, ja hän ketolla, mm. ei, ole ketolla, joka kirjoittaa niin kuin hyvin hyvin avoimesti sitä hengestä ja ajattelutavasta. Ja, ja, hän kertoi, että, ja sen, nyt mä vasta ymmärrän sen Sorsa-sopimuksen kaatumisenkin, että se perustui tähän kieltäytymiseen mm. kieltäytymättä, että Lund meni SAK-hallitukseen ja sanoi, että kannatan tätä sopimusta SAK-tasolla, mutta omassa liitossani vastustaa niin, Vinkki, sitä. vinkki. Joo, Joo. niin double talkia. Joo. Mutta sitten tätä jäi, että tämä Kohlberg, joka ei ole mun suosikki ollut ikinä, niin tota, hän jäi sellainen kuva, että hän sitten koki sen tavallaan, että hallituksen olisi siltä huolimatta pitänyt pystyä tavallaan hanskaa tämä, ja sitten tavallaan suorastaan niin koki nöyryytyksenä sen sitten, että hän joutuu tästä kiinteän valvottapolitiikan politiikasta lipsumaan, ja se oli aika puhuva se kohtaus siinä, mitä ilmeisesti Nalle kuvasi omassa kirjassaan, että joudut johonkin EU-tapaamiseen menemään, niin Kulberg oli valmistautunut suolaamaan sinut sitten siellä. Joo. Julkisuudessa hän oli hyvin pettynyt, kun et ollut paikalla. Niin, niin oli, se oli pankki -yrity yhdistykseen vuosikokous, johon, johon, meidän piti molempien osallistua. Mutta minulla oli Brysselissä sitten Delorin tapaaminen, siis EU-komission puheenjohtajan tapaaminen, joka viivästytti paluuta, niin mä palasin vasta puolelta. Mutta sitten mä kuulin, että hän oli, hmm. hän oli paitsi siellä pankkiyhdistyksessä käyttänyt kovaa kieltä, niin hän sitten meni vielä A-studioon ja jatkoi saman malliin ja teki tavallaan selväksi sen, että jompikumpi lähtee. Niin, että keskuspankki ei seisoo hallituksen takana. Joo. Että vähän kuulostaa Hieman röyhkeältä. Että niinku. No sanotaan niin, että hän, mä luulen, että hänen kohdallaan kävi niin, että mm. niin kuin ihmiselle monesti käy, että kun mm. tulee joku semmoinen ylitsekäymätön vastoinkäyminen, niin se saattaa muuttaa koko mielenlaadun. Mm. Ja kyllä mä, mä yhdyn siihen, mitä presidentti Koivisto sanoi sitten monta, monta vuotta myöhemmin, 95 tai 96, taas oli 96, kun hän sanoi, että hän taisi tehdä ja myönsi tehneensä virheen, kun antoi Kulberin jatkaa. Pankin pääjohtajana hänen eronpyynnöstään huolimatta mm. vuoden 1991 syksyllä sen devalvaation jälkeen. Silloin olisi pitänyt vaihtaa pääjohtaja ihan siitä inhimillistä syistä, että mm. Kulberi oli niin voimakkaasti sitoutunut siihen vakaaseen tai vahvaan markkaan. Ja kun se kaatui, niin hän menetti tavallaan, häneltä kaatui kaikki. Mm. Hän, hän, hän ei enää ollut edes, edes oikein niin kuin, hänen työkykynsäkin kärsi siitä erittäin paljon. Me joudumme turvautumaan sitten aika paljon Sirkka Hämäläisen, mm. joka oli uusi johtokunnan jäsen. Muun muassa ratkaisut, niitä tehtiin sitten Sirkka Hämäläisen johdolla. Joo, Sirkka Hämäläistä, mä muistan, hänhän sai itse asiassa aika hyvän lähdön, jos mä ne oikein muistan, niin tätä suunnilleen heti, kun hänet nimitettiin, niin alkoi tulla Masajardin tilauksia ja muuta sisään, että, vaikka se varmaan sitten... Sekin. Ei, ihan, ei ihan heti, että kyllä siinä oli kuitenkin keväällä 1993, josta kiitotaan seuraavassa kirjassa, niin. niin kyllä siinä oli sitten semmoinen hyvin, mutta se niin. on semmoinen sanonta, että, että, että kylmintä on juuri ennen auringon nousua. Niin, niin se kyllä päti talouteenkin, että kaikkien pahin vaihe koettiin sitten mm -hmm. 93 vuoden puolella. Sen takia mä en taloudesta kertonut kauhean paljon, koska musta 93 vuosi on tosi mielenkiintoinen hmm. talouden kehityksen kannalta, koska silloin yhtäkkiä meidän korot lähti laskuun, me vienti hyppäsi ylöspäin, talouden kasvu alkoi, kaikki asiat kääntyivät. Mm. Ei se ollut 93 päätösten seurausta, vaan enemmänkin 92, jopa hmm. 91 tehtyjen ratkaisuja, mutta erityisesti 92 tehtyjen päätösten seurausta. Niin, avoin fiskaali ja kellotus mun mielestä nyt ehkä Kyllä, ja tulee kyllä. kuntien niin, muutos jo. j, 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 ja jonka mainitsit, niin se oli, se oli, se oli erittäin iso juttu oli monia asioita, jotka, mm. jotka paransivat aika nopeasti suomalaisen mm. teollisuuden kilpailukykyä. Että jos joku olisi sanonut 1992 taitteessa, että, että muutaman vuoden kuluttua 1995 meillä vaihtotaseongelma on pois ja 1997 valtion talous on tasapainossa, niin eihän kukaan olisi uskonut sitä siinä vuodenvaihteessa. Mutta puolitoista vuotta myöhemmin ne näytti ihan realistisilta mahdollisuuksista muuten nyt valtiontalouden palamisesta tasapainoon ei kukaan edes näe unia. <coughs> näin se on joo ja tässä voidaan palata tähän onko tästä nyt jotain opittavaa mutta <coughs> joo, ä, joo se, se vaan jäi kummaksuttaan se Sirpa Hämäläinen Sirpa jäi kuitenkin tota, vahvan ä, tai kiinnitetyn valtakurssin faniksi että jotenkin tuntuu että hän ei siitä sitten kokenut olikohan se pankkikriisin satviin niin sitten niin traumaattista että hän... Mä luulen että se oli, <coughs> se oli keskuspankkien vallitseva oppi että, niin. että, että se on jännä juttu kun uskoa johonkin oppiin. Mm. nyt on uskottu, että nolla on uusi ilmiö, mm. että nolla Ja ihmiset alkaa käyttäytyä sen mukaisesti. Mm. Ja, ja, sitten on tosi vaikea ymmärtää, että, että eihän tämä olekaan todellisuutta. Ihan sama kuin mä olen verrannut nollakorko-oppeja mm. näihin 80-luvun lopun ulkomaisten luottojen ottamiseen. Että mm -hmm. Tavallaan unohdettiin, että se on riski. Niin, olisiko nämä niitä aavekissoja? Sitten? Nämä on niitä <laughs> Joo. kyllä. Joo, ne on ehdottomasti. Joo, Tässä on jonkin verran name-droppailua. Mulla droppailenpa itsekin, mulla on ollut vieraana siis tosiaan toi aikaisemmin mainittu Martti J. Kari ja sitten Pekka Toveri kaksi kertaa ja sitten Pertti Torstila ja Alpo Rusi, niin varmaan ainakin jollakin tasolla tuttuja, niin sanopas jotain jostakin näistä <laughs> herroista. Että, että Joo, tota. no, mä tunnen tietysti monet hyvin hyvin pitkältä ajalta hyvin pitkältä ajalta Alpo Rusin varmaan 70-luvulta samaten Pertti Torstilän. Torstila Torstila ehkä voi mainita sillä tavalla että menin vuonna 79 ulkoministeriön Ritarikadulle töihin minusta oli Pau Väyrysen poliittinen sihteeri ja Pertti Torstila oli samalla käytävällä hän oli um virkamies ja siitä lähti olemme Pertin kanssa olleet aika paljon, paljon tekemisissä. Erittäin ansioitunut, loistava diplomaattiura ja, mm. ja, ja, edelleen aktiivinen. Nyt, nyt monta vuotta vielä uraan sen jälkeen punaisen ristin puheenjohtajana on tehnyt, tehnyt, paljon mielenkiintoisia. Joo, häneltä oli urakuntia. mielenkiintoinen kirja Unkarista, tuota, tuota, Niin mutta siinä, silloin ei ollut vielä haettu NATO, mutta hän arveli, että jos haetaan, niin Orban, tai siis Unkari on sen verran kuitenkin ystävällismielinen maa, että ei tule blokkaa. mä us haluan uskoa. Joo, kyllä mäkin uskon. uskon. Mä, mä, tunnen Orbanin myös yhdeksän alusta. Hän oli Fidesin Fides, oli tämmöinen liberaalipuolue. Niin, joo, ja Soroski oli vielä kaveri, ja joo, niin kyllä, hän on muuttunut. Hän, hän on kyllä vaihtanut puolta, <laughs> nyt, mutta tämä puolen vaihtaminen kuuluu aika monen muunkin tyyliin. Että se, ja ne on kaikkein vaarallisimpia nämä täydelliset puolenvaihdokset. Niin. Koska sitten tulee se tarve todistaa, että olen muuttunut, en ole enää entisellä opella liikkeellä ja se usein sitten johtaa vähän yllyönteihin toisinpäin. Ei aina, ei aina, on toki, toki loistavia päinvastaisia esimerkkejä. Yksi, joka on kirjoittanut paljon kirjoja on Kimmo Rentola, jolla, jonka johon tutustuin Teiniliitossa, hän oli silloin taistolaisten aktiiveja. Ja jos silloin joku olisi sanonut, että odottanut nyt vähän aikaa, niin Kimmo Rentola kirjoittaa suojelupolisiin historian, niin silloin olisi, olisi verolyönnissä saanut huimat kertoimet, mutta niin vain kävi, että Kimmo sen kirjoitti, ja hyvin kirjoittikin, että ei se aina niin ole. Että voi sanoa jopa niin, että nyt Kimmon historian kirjoittamisessa varmaan on etuakin siitä, että hän on, hän on nähnyt, Aidan toisiltakin puolelta asioita. Joo, Rusilla oli vähän siis, no, sitä tota Venäjän agenttiverkoston roolia Suomessa. Ja se oli ihan mielenkiintoista ajatella, että siellä, kyllä siellä varmaan oli niin kuin jonkinlaisia tuota, Venäjän niin kuin tukihenkilöitä, mitä ne kotiryssien, niin oli joku hieno nimi. Niin Tuolta, saanko mä tähän mennä, koska tämä on minusta äärimmäisen mielenkiintoinen Joo. juttu. Ja en, en saanut oikein kirjassani siitä, niin. siitä vielä kaikkea irti, mitä, mitä, mitä pitäisi saada, mutta. Mm. Mutta kun mietin paljon Kekkosen roolia, niin, hänestä niin voi olla montaa mieltä. Yksi ongelmahan on se, että meillä ulko- ja turvallisuuspolitiikka Kekkonen meni niin kuin yksi yhteen, että, et, et nehän eivät olleet sitä. Että arvostelu, monet Kekkosen arvostelijat eivät suinkaan ole ulko- ja turvallisuuspolitiikan linja arvostelijoita mm. ja päinvastoin. Että, että siinä, oli, siinä oli tämmöistäkin piirrettä. Mutta, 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 sitten yksi piirre oli se, että Kekkosen lähipiirissä oli hirveän, ja hän itsekin oli tiedusteluihminen taustalta. Mm. taustalla. Ja ne tiedusteli-ihmiset ovat hyvin erikoisia persoja. Niillä on aina kaksi agendaa. Ja sen takia, sen takia niin kun, jos joku kirjoittaa aikanaan Kekko sen elämänkerran, semmoinen jälkipolvi-ihminen, niin, niin mä toivon, että se kirjoittaja niin ymmärtää tämän, koska mä luulen, että aika paljon tapahtuu semmoisia asioita, joissa, joissa niin kun, tuntematta sitä toista agendaa on kyllä vaikea ihan tarkasti tietää, missä oikein mentiin. Ja, ja tuota, sama koski kyllä tätä suhdetta Neuvostoliittoon, että nyt kun on sanottu puhuttu nöyristelijöistä ja, ja, ja suomettuista ja kaikista muista, mä olin 70-luvun nuorisopolitiikassa ja taisin saada turpiini oikein todenteolla siitä, että mä olin tämmöinen anti-Neuvostoliitto neuvostovastainen. Ja se johtui siitä, että kyllä me pidimme koko ajan huolta siitä, että ei, ei pantu nimiä semmoisiin papereihin, jotka eivät, eivät tuota, täyttäneet niin tiettyjä vaatimuksia. Me käytimme mm -hmm. aika paljon hyväksymme ulkoministeriötä, ja, muita. Et ei se todellisuus ollut ollenkaan niin yksioikonen, kuin mitä nyt usein, usein esitetään. Mutta totta kai sit joukossa oli myös paljon niitä, jotka, jotka sitten eivät osanneet, osanneet niin kuin erottaa, mikä, mikä, missä mennään liian pitkällä ja missä ei, missä, ei mennä. Mutta käytin kirjassa hyvänä esimerkkinä siitä, miten tämä kekkosvastaisuus ei mm -hmm. tarkoittanut ulkopolitiikan vastustamista. Se, että y sopimusta jatkettiin yksimielisesti kolme kertaa, 55 70 ja vuonna 1983, ja minäkin olin eduskunnassa sitä päättämässä, niin kyllä siellä vain Jori Se Andrew kävi todistamassa, että hienoa päästä päättämään yö jatkosta ja, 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 kaiken lisäksi Suomen ulko- ja ulko turvallisuuspolitiikalla sodan jälkeen ei ole ollut eikä ole vaihtoehtoa. Mm, no, Mä mutta aika moni ei, ei enää tätä muista, koska kun hän oli kekkosvastainen, niin, niin tuli sellainen mielikuva, että kyllä hänen täytyy olla sitten myöskin, myöskin tämän neuvostoliiton suhteen hyvin jyrkillä, jyrkillä linjoilla. Ei hän ollut. Mm, kyllä mm. hän ymmärsi, niin kuin suurin osa suomalaista ymmärsi sodan jälkeisen ajan realiteetit. Ei, ei meillä ollut sellaista liikkumavaraa, mitä me mielellämme olisimme totta kai halunneet. Ja siitä liikkumavarasta kyllä taisteltiin. Ja siitä taisteli kekkosta myöten kaikki. Mm. Kysymys on vain siitä, mikä oli se oikea taktiikka sitten sen liikkumavaran saamiseksi. Ja, ja, ja siitä toki oltiin eri mieltä. Joo, pääsit kuitenkin lopettaa sen ya sopimuksen viimeisenä sopimuksena sitten Neuvostoliiton kanssa. Että tuota Joo, ja se oli kyllä sitäkään. Ei olisi kukaan uskonut sen takia, että e, nyt kun sanotaan, että ei voi tehdä mitään, kun hallitusohjelmassa ei mainita sitä, niin, niin tuota, <laughs> ei nämä, nämä kolme isoa päätöstä, 90. Kaksi alussa, siis vajaa vuosi hallituksen muodostamisesta. Mm. Tai itse asiassa viimeinen päätös tuli täsmälleen vuoden kuluttua hallituksen muodostamista. y sanakaan, tai jos oli, niin vannottiin, että se jatkuu. EU-jäsenhakemuksesta ei ollut mainintaa hallitusohjelmasta, eikä liian ajateltu, että tossetaan huonet hävittäjät. Mm. Mutta kaikki vaan tehtiin. Ja tämä on minusta tämän päivän päättäjille niin tärkeä viesti, että, että kun olosuhteet muuttuvat, niin eihän siinä ole vaihtoehtoa. Se täytyy muuttaa politiikkaa. Sä voi sanoa, että valitettavasti emme voi tehdä mitään, kun kolme vuotta sitten hallitusohjelmaa kirjoitettiin näin, niin ei voi tehdä mitään. Täytyy voida tehdä. Näin se on neuvottelusan takia, että jos ei vaihtoehtoja on vain ehtoja, eli tavallaan sidottu kätesiä Ehkä tuosta EUsta voisi vielä, kun se Tuuli, niin siinä oli aika paljon pohdintaa tässä kirjassa siitä, että toisaalta keskustapuolella ei silloin ollut mikään suuri EU-fani ja oli erittäin huolestunut maataloustuista. Sitten oli hallitusvastuu ja sitten ei ollut, kukaan oikein uskaltanut, ehkä taktisista syistä presidentit, ministerit sanoo kantaa, koska se voisi haitata myös sitä prosessia. Sitten keksittiin nämä reunaehdot, joista sitten tuli aika... aika tuota varmaan se oli se toimiva ratkaisu, mutta, mutta niistä sitten myös niin kuin, oli demareilta kritiikkiä sitten ja niin poispäin. Niin totta. Joo, mutta oli sillä <coughs> mielenkiintoisia ehtoja, että nehän siis lähtivät siitä, että, se on jännä juttu, että, silloin aika moni ajatteli, että ei maataloudesta enää tarvitse välittää, eikä elintarketaloudesta. Että mehän ollaan avoimessa taloudessa, että, että, kyllähän sitä ruokaa saadaan. Saadaan, jos, sitten, jos sitten tämän EU-jäsenyyden uhriksi tulee maatalous, niin se ei ole niin niin iso menetys, että kannattaa siitä kauheasti välittää. Me ajattelimme toisella tavalla. Ajattelimme, että ne sadat tuhannet ihmiset, jotka siitä ketjusta elää, niin kyllä heille täytyy pystyä luomaan jonkunlainen näkymä tulevaisuudesta. Ei voi tehdä sellaista päätöstä, vaikka se on, vaikka se on vähemmistö. Niin että voi niin uhrata osaa kansantaloudesta ja yhteiskunnasta, ja täytyy löytää ratkaisu, joka pitää. Se tehtiin, ja sitä arvosteltiin kauheasti, mutta ahoska juttu, sen jälkeen kun jäseneksi liitettiin, joka ikinä hallitusvuoron perään on vannonut, että kyllä näistä pidetään näistä reunaidosta kiinni, siitä politiikasta pidetään kiinni, ja nythän me nähtiin tänä kesänä. Että mä luulen, että joka ikinen kiivainkin maatalouden vastustaja ajaessaan autolla peltoja ja halki, niin Pani kädet ristiin, että toivottavasti ei tule huono keli, että saadaan kaikki pellolta talteen, mitä ikinä voidaan saada. Ja nyt, nyt ymmärretään se, että, että olisi ollut kohtalokas virhe jättää hoitamatta se. Se ei, se ei lopulta niin kuin maksanut paljon, mutta se vaati, vaati kuitenkin sen pitkän aikavälin ratkaisun. Ja sen saaminen oli, otti luille, mutta kyllä siis lopulta sitten saatiin aikaiseksi. Joo, eli ruokahuolto myös yleensäkin siis neuvotteluteknisesti kannattaa olla jotain, Neuvotteluvaraa, että muuten sitten helposti tulee huono paketti. jos ei Niin, niin ole. ja eikä siinä ollut mitään epäselvää, että niillä, mm -hmm. niillä ehdo, ehdoilla, mitä, missä, millä EUlla, EU-ssa harjoitettiin maatalouspolitiikkaa ja sen tukemista. Pitää muistaa, mm -hmm. että EU on edelleenkin valtava maatalouden tukija. Niin se tuki meni semmoisella periaatteella, että suomalainen maatalous ei olisi yksin ei olisi voinut pärjätä, mm. koska se perustui vanhaan entisten vanhojen jäsenmaiden intressiin ja tämmöiset pohjoiset olosuhteet jäävät ottamatta huomioon. Mä olen kyllä vakuuttunut siitä, että se, se oli, oli, viisasta huolehtia siitä, eikä se olisi se jäsennys toteutunutkaan ilman, että se oli pakko hoitaakin, että, että ei, sitä, ei Suomessa olisi jäsennyt tullut, jos maatalous olisi jäänyt ja elintarviketalous olisi jäänyt auki. Kyllä se täytyy, se täytyy ratkaista, ja, ja luulen, että kiivaimmatkin silloin toistamilta olleet ovat valmiit sen nyt myötämään. Joo, ja sitten EU-sta kansanäänestyksen jär, järjestäminen oli varmastikin hyvä asia, se olisi ollut aika epälegitiimistä. Mahdoton, niin, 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 mutta joo. sitäkin ilmeisesti mietin. Sitäkin vastustettiin, koska oli sellainen kuvitelma, että että, että kun vaan johtaja, se oli vähän sellainen kekkosäjä jälkikaiku. Niin. Että se oli jännä juttu, että kabinetis. ne kaikki, jotka eniten kekkosta arvostelivat, olivat sitä mieltä EU-jäsenyyden suhteen, että mitäs tässä, kun tulee vain presidentti, joka sanoo, että mennään jäseneksi, niin sitten mennään jäseneksi jalat suorina. Ei, ei, ei se niin ollut enää. Se oli, maa oli muuttunut ja, ja, ja kekkosen ajan ehkä se huono puoli olikin juuri se, että, että presidentillä oli liikaa valtaa, joka oli osittain valunut sinne ja osittain kekkonen taitavana poliitikkona sitä itselleen kahmi. Mm. Joo, ehkä sitten tämä on seuraavan kirjan, kun jo tuossa lupasit jatkojänneriä, niin tota aihe, mutta osahan niistä päätöksistä sitten EUn suhteen valuisit sitten seuraavalle hallituskaudelle, jossa et enää ollut sitten tuota itse näin eduskunnan puheen, kun väittelit tuota Sauli Niinistön ja Lipposen kanssa niin mörköjen pyykimisestä seinällä euron suhteen, niin olisikohan siinä pitänyt ottaa joku varauma siihen valuuttaa vai meni, tai, tai se varmaan paljastuu ehkä siinä seuraavassa kirjassa. Kyllä, mutta... kyllä se varauma oli, meillä oli oikeus päättää, niin. ihan niin kuin Ruotsillakin. Ei, me olisi voitu tehdä ihan sama ratkaisu kuin Ruotsikin, mutta jos muistat, mitä niin. silloin sanottiin, Ja nyt me ollaan, nyt me ollaan niin kuin näytetään Ruotsille, että nyt me, mm -hmm. nyt me hoidetaan mm -hmm. tämä. No nyt tänä päivänä, kun katsoo Suomen taloutta ja Ruotsin taloutta, niin ei me nyt olla ei meidän kannatta kauheasti pullistella. Että Ruotsi on hoitanut varsinkin julkisen taloutensa paljon paljon paremmin kuin Suomi. Joo, ja se Chalmesin raportti oli mun mielestä parempi kuin oliko se tämä meidän nykyinen pormesterimme vetämä tuota, äh, tuota, Juhana Vartiansen raportti, vaikka kukaan ei kuullut. Siis toi... No siis se Suomen euroraportti ilmoista, yhtä laantui no. niin kuin se Ruotsin raportti, että Joo. ne pohti sitä kyllä tuota valuutta-asiaa paljon enemmän. Ne pohti sitä ja myöskin tätä, että et siis on niin kuin, pitää aina muistaa, että on tiettyjä tekijöitä, jotka voidaan muuttaa, mutta sitten on asioita, joita on tosi vaikea muuttaa. Me ollaan tässä täällä pohjoisessa, me ollaan pieni maa, me ollaan vähän kuin saaressa. Meillä on aika paljon semmoista tuotantorakennetta, joka on hirveän hirveä herkkää suurenne vaihteluille, että, että, ja sitten sit meillä on työmarkkinat, jotka eivät tätä järjestelmää, tähän järjestelmään halua sopeutua, ja sitten seurauksena on se, että, että, että meillä välillä tulee suuria sopeutumisvaikeuksia, ja nytkin taas ollaan aika hankalassa tilanteessa Saan nähdä, miten ens, ensi vuosi selvitään, kun, kun kaikki ovat sitä mieltä, että rahaa on kyllä, kun, kun se vaan päätettäisiin ottaa käyttöön. Joo. Otetaan vielä ennen tätä lopun vertailua tähän vuoteen niin tuo tota, pakollinen Sberbank-kysymys, että tota, kannattiko mennä Sberbankin hallitukseen ja tavallaan, oliko se hyvin rinnastettavissa tähän tota, muuhun keskinäisriippuvuuskehitykseen? No kyllä se ainakin mun, mun silmissä oli sitä, että totta kai me mietin hirveän perusteellisesti silloin. Pitää muistaa, että se tehtiin Krimin haltuunoton jälkeen mutta myöskin sen jälkeen kun tuon Kaiderin kirjan julkistanut ja, ja, ja tuottanut. Ja, ja kyllä, mun edelleenkin kysymykseni on se, että kun oli näköpiirissä se kuva ja se vaihtoehto, jonka Kaider maalasi, niin en mä nyt oikein mitään muuta järkevää ratkaisua keksi, kun mennään yrittää edes jotenkin tukea sellaista kehitystä, joka yrittää viedä Venäjää toiselle tielle. Ja Sperbank oli sen kehityksen kärjessä. Siis Sperbank edusti modernia nykyaikaista länteen, lännen kanssa yhteistyötä tekevää Venäjää. Ja, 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 ja siinä oli paljon hyviä, hyviä piirteitä. Yksi, yksi, sellainenkin, josta on vähemmän puhuttu, oli se, että, että nämä ESG-asiat otettiin pankissa vakavasti. Se, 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 se rupesi panostamaan voimakkaasti koko tähän uudenlaiseen niin ajatteluun. Se osittain johtui siitä, että puolet omisteista oli länsimaisia länsimaisia sijoittajia, jotka, jotka halusivat tietysti, että pankki myös paitsi tuottaa hyvää osinkoa, niin se myös toimii eettisesti ja, ja, muuten hyvin. Et kun, kun, sanotaan, että, että, että oli tämmöistä isänmaan petturuutta, olla siellä, niin en mä nyt tiedä, jos, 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 ainakin Norjan öljyrahasto oli yksi iso sijoittaja, mä vähän luulen, että suomalaisetkin eläkeyhtiöt olivat välillisesti Sverbankin omistajia. Mä olin vähemmistöomistajien edustajana pitämässä huolta siitä, että pankki toimii omien sääntöjensä ja, ja rahoitusmarkkinoiden sääntöjen mukaisesti, että, että se oli se rooli, missä siellä oltiin, emme missään Putinin palveluksessa ollut. Joo, no nyt tämä vertailu siis, jos nyt vähän arvailen, niin tässä tämä Sanna Marinin Antti Rinteen hallituskausi on loppumassa. Ja tässä ollaan nyt tehty se F-18 hävittäjän sijaan tämä F-35 hävittäjän hävittäjähankinta pirun kalliilla ja ilman valuuttakurssikiinnitystä selvästi. <coughs> Eli, no, ehkä se sieltä vielä kääntyy. Sitten ollaan menossa NATOon, sieltä vielä puuttuu tämä Turkki. Ja, ja niinku, Unkarit, niin, joo. Unkari. ehkä me uskomme, että Unkari no. ei ainakaan petä. Ja Turkkikin todennäköisesti no, okay, siis tulee. tulee. No. Mutta sitten tota, tässä ollaan ehkä kuitenkin vähän sillä kunnon demari-meiningissä, että niin kuin ennen oli, oli tuota tuo liikaisen valtionvarainministerihallitus, että otettiin kunnolla velkaa kiinteällä kurssilla ja hyvän sään aikaa, niin tämä tuntuu ehkä no Ei nyt jälvä... valtio, Ei valtio ottaisi. Niin, se, niin. se, oli, se oli yksityistä velkaa, mutta sitä otettiin kyllä sitten sitäkin enemmän. Niin, mutta tässä vähän niin kuin tuntuu siltä, että seuraava hallitus saa vähän kaikuja tästä sun hallituksen alusta, eli tavallaan tulee korkojen nousua ja valtionvelan niin merkityksen nousua, niin tota, kuinka samanlaisia nämä vuodet tuntuu, että onko tässä jotain niin vuosimagiaa 2022 ja 1992? No kyllä siinä näyttäisi olevan, että 30 vuotta on usein semmoinen, mm. semmoinen jakso, että jos ajattelee 62, 92 ja, ja 2022, niin onhan se jälkeen jännä, että kuinka, kuinka tietynlaisia taitekohtia sitten kuitenkin, kuitenkin, näistä, näistä 30 vuoden välisistä tapahtumista tuli. Mä olen huolissani siitä, että että kaikki päätöksenteko Suomessa pirstoutuu yksittäisiksi asioiksi. Et koko ajan niin kun mietitään vain sitä yhtä asiaa. Kun jos jos yhteiskunnalla olisi vain yksi asia hoidettavana, niin aina kaikki voidaan hoitaa. Mutta ongelmahan on se, että yhteiskunnalla on yhtä aikaa hoidettavana valtava määrä asioita. Ja politiikka, sen koko perimmäinen olemus on se, ja, ja korvaamaton olemus on se, että se arvottaa hyvin vaikeasti muilla mittareilla mitattavia asioita. Kuka osaa sanoa, pitääkö ostaa hävittäjiä vai pitääkö rakentaa maanteitä, vai pitääkö, pitääkö sijoittaa rahoja tutkimus- ja kehitystyöhön vai kannattaako perusopetukseen panostaa lisää. Mikä on se mittaristo, jolla näitä verrataan keskenään? Ei ole mitään mittaristoa. Ainoa tapa mitata on ikään kuin yhteiskunnallinen päätöksenteko ja poliittinen päätöksenteko. Nyt sitä ei lainkaan harrasteta, koska vuoron perään kysytään kantaa vain yhteen asiaan, josta seuraa se, että, että kansalaisilla ei ole enää minkäänlaista käsitystä siitä suuresta kokonaisuudesta, mikä, mikä, mikä meillä on. Ehkä kaikkein paras esimerkki on tämä hoitajakysymys ja hoitoa, hoitoala. Että, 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 että on, ihmisiä yllytetään ajattelemaan, että, että nyt voidaan ratkaista nämä ongelmat sillä, että pannaan 07. Että kun määrätään, että hoitaja on seitsemän hoitajaa, kymmentä hoitoa tarvitsevaa kohti, niin sittenhän kaikki on ratkaistu. Ja poliitikot on tyhmiä, kun ei ne ymmärrä, että tässä näin yksinkertaisella tavalla säätämällä laki me voidaan hoitaa tämä. No nyt nähdään, että kun on säädetty laki, niin yhtäkkiä huomataankin, että no eihän tämä voi toimia, kun ei ole hoitajia, kohta ei ole rahaakaan. Mutta hoidettavat on. Hmm. Se me tiedetään, että hoidettavat tulee. Hmm. Ja, ja, ja mä tiedän, en luule, vaan tiedän, että asioita voidaan hoitaa toisella tavalla. Siitä on maailmalta loistava esimerkki Hollannista, kuinka voidaan hoitoa järjestää toisenlaisella tavalla. Mutta ei ole enää mitään insentiiviä tehdä sitä, jos meillä on tämmöinen 07-periaate. Miksi, miksi sä yrittäisit saada tehokkaamman ja paremman järjestelmän aikaiseksi, jos siitä ei palkita mitenkään? Hmm. Joo. Ja tämä on kyllä, tämä on, Suomi on kyllä pelottavassa tilassa ja, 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 meillä pitäisi tapahtua tämmöinen herätys. Me pelkäämme, se tulee, tulee niin kuin varsin ikävien vaiheiden jälkeen, että me joudutaan taas aloittamaan ikään kuin vähän alusta. Ja siitä oli pitkä rupeama monta, monta ää, ikävää, ikävää vuotta ja poliitikkojen päivät ovat pitkiä ja yöt lyhyitä. Joo, Toi Rutger Bregman oli tuolla Nordic Business Forumissa, hän sanoi, että hänen ystävänsä, joka oli tämän tämän tuota hollantilaisen itseohjautuvan Burtsorgin tota, niin toivari tulee Suomeen sitten pitämään puhetta ensi vuonna. Ah, joo, joo. <coughs> että se hän, varma... hän oli jo. Mä, mä, mä sain perustajan Suomeen vuonna 2019, kun meillä oli täällä semmoinen Silver Economy Forum. Hän oli, hän oli puhumassa täällä silloinkin. Ja, ja se, se, on, se on käytännön esimerkki. Mm. Mutta aika loistava kuva Suomesta on se, että kun, kun se järjestelmä to, todetusti, tuotti parempaa hyväksyntää ja, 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 ja ansaitsi paremman arvosanan sekä palvelun tuottajien että tarvitsijoiden keskuudessa, tuotti vähemmän tarvetta erikoissairahoidolle ja lisäksi teki sen kaiken kotihoidon 40 prosenttia vähemmällä ajalla kuin muut niin aina kun Suomessa tästä kerrottiin, niin unohdettiin tämä viimeinen, koska se on vastoin meidän vallitsevaa käsitystämme, että, että ei, eihän voi ikääntyviä ihmisiä hoitaa kotonaan 40 prosentilla vähemmän aikaa ja silti tyytyväisyyspalvelu olla parempaa. Mm -hmm. Sehän on vastoin meidän ajattelumme. Siinä on jotain väärin. Joo, Joo tuota joustavuutta lisää ja sitten mun mielestä ehkä kellotaajuutta voisi nostaa, että tätä mä tiedän, että su sulla kestoisi ikäisyys päästä tähän nykyaikaan tästä vuodesta 1993, mutta esimerkiksi jospa Mika Aaltolahan kirjoitti ulkopoliittisen instituutin johtaja, kirjoitti nyt melko reaaliaikaisen muistelman viime vuodesta että Joo. päiväkirjoista, että ehkä tämä voisi olla Sanna Marinilta sitten vuosi 2022 vähän niin kuin jo ensi vuonna uudestaan, niin se voisi Joo. olla joku tämmöinen päätöksenteon niin vähän ava sitten mun mielestä on niin kuin kiva, niin kuin parempi myöhään kuin ei milloinkaan, mutta nämä ei on myös hyviä. Sitten siinä on toinen puoli ja se on se, että kun sä katsot kauempaa, niin sä näet mm -hmm. asioita toisella tavalla. Ja mä luulen, että, että ja, ja, ja sitten tämä historian merkitys on, on, on toisenlainen, koska et sä niin kuin vuoden päästä, puhutaan vaikka Venäjästä. Mm -hmm. Niin mä, mä olen ihan sata varma, että, että vuosi sitten me käsittelimme Venäjää hyvin eri tavalla kuin me käsittelemme nyt. Mm -hmm. Meillä on täysin niin kuin erilainen Venäjäkuva nyt kuin meillä oli vuosi sitten. Mm. Ja vuoden kuluttua meillä on taas todennäköisesti ihan erilainen Venäjäkuva. Minkälainen, onko se kauhukuva vai, vai mikä kuva se on, mutta jotain siellä taas jälleen tapahtuu. Ja nämä ovat niin nopeita muutoksia, että niiden ymmärtäminen ei voi tapahtua kuin liikkuvassa mm. tilassa, vaan sun täytyy katsoa asioita vähän kauempaa. Ja se on minusta nyt se suuri ongelma, että kuka näkee kauemmas. Ja lopetin tuon kirjan tietoisesti sanomalle, että älkää nyt kuvitelkokaan, Kannataan nato jäsenyyttä nyt, se oli hyvä viisas ratkaisu, mutta älkää nyt kuvitellakaan, että Venäjä ongelma poistuu tai Venäjän haaste poistuu meiltä tällä. Se ratkaisee ehkä, toivottavasti ainakin, ainakin merkittävältä osin meidän turvallisuuspoliittisen haasteemme, mutta, mutta Venäjä muuten jää tuohon. Ja, ja jos semmoinen ajatus, että meidän ei tarvitse nyt enää tästä päivästä eteenpäin niin kuin miettiä, mitä siellä tapahtuu ja olla kiinnostuneita siitä tai seurata Venäjää, unohtakaa äkkiä, hmm. koska se on tuossa edelleen ja sitä jollain tavalla täytyy, niin kuin sen kanssa täytyy tulla, tulla toimeen ei entiseen tapaan, mutta jollakin tavalla. En tiedä, mikä se tapa edes on tänä päivänä, mutta se, siihen meidän pitää varautua. Joo, itse kirjoitit elokuussa ainakin yhden painekattilan, eli sanoit kirjassa, että jos Venäjän nuori suokupolvi ei saa muuttaa maasta, ei, ei, saa muuttaa maata, se muuttaa maasta. Että se on ainakin yksi paineventtiili. Että... <lain> Joo, eikä mennyt, eikä monta viikkoa, kun ne nuoret massiiviset lähtivät maasta juuri siitä syystä, että kokivat, että he eivät enää pysty vaikuttamaan mihinkään että he ovat vain pelinappuloita, ja moni venäläinen nuori mies teki kovan liikkeen, lähti, lähti maasta pakoon. Ja se on kyllä vahinko Venäjälle, koska ne on just niitä venäläisiä, joita se maa tarvitsisi, jotta se voisi muuttua paremmaksi. Mm. Joo, mutta tätä, jos sovitaan jo treffit äh, 9.3 9.4 kirjasta, sitten mulla on ollut tuota virana Eskoaho äh, kaksi Suomen valinnat ja varjossa löytyy Otavalta, ja tuota, katsotaan sitten läpi, läpi tuota, ja jos saan toivoa, niin tästä eurokysymyksestä pitkä tuota, tuota, pätkä sinne tulevaan kirjaan. Sitten. <hätä> se jolla. kiinnostaa minua henkilökohtaisesti. Joo, kyllä mä luulen, että mä kirjoitan siitä, koska se on niin olennainen osa kuitenkin EU-ratkaisua, vaikka itse päätös sitten liittymisestä tehtiinkin vasta EU-jäsenuusratkaisun jälkeen. Joo, kiitoksia. Kiitos.